Moikka! Tässä videossa mä oon täällä Eerinin kanssa ja me aletaan tehdä jotain legendaarista, nimittäin kananmuna kysymyshaaste. Vapaan kanan isoja. Me sanotaan vuorotellen kaksi totuutta ja yksi valhe. Jos sä arvaat sen oikein, niin sä saat lyödä sitä kysyjä. Jos Pini arvaa oikein, mä lyön. Se lyö mua. Jos mä arvaan oikein, tai Pini kusee tai mä arvaan oikein, niin mä lyön Piniä. Ja nää on oikein mukavasti tullut just jääkaapista, ihanan vähän viileitä. Kukaan ei kuvaa nykyään ulkona enää videoita. Ei niin, tuodaan 2012. Mut otetaanko kivisakset paperi ja voittaja saa valita, aloittaako se vai? Mä mietin tässä 5 minuuttia. Ja jos te ette nyt välttämättä tiedä, kuka Eerin on, hävetkää. Mutta Eerin on ollut mun kaverina kakkosluokasta asti. Ja me ollaan tehty videoita oikeesti aika paljon. Ja yksi legendaarisimmista videoista on kananmuna kysymyshaaste. Jos te ette nähnyt sitä, niin mitä te odotatte? Menkää kattoo. Teidän pitää kattoo se ennen tätä. Laitan näitä mun ikäolemassa. Miksi? En mä tiedä, ne ahdistaa mua. Onks tää meidän tuomari? Joo, meillä on tää käärme on meidän tuomari noit palettelijaks. Kivisakset paperi. Kivisakset paperi. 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 Kivisakset paperi. Yes. Mä voin kysyä ensin. Okei, tää ensimmäinen kohta on semmonen, että me oltiin ala-asteella, mä veikkaan 3.-4. luokalla. Ja me oltiin äikän tunnilla. Meillä oli silleen, että tarkastettiin läksyjä. Ja mä en ollut tehnyt niitä. Ja sitten saitte kuulla, että mä en ollut tehnyt niitä. Niin te menitte kantelemaan opettajille. Pidiä ja tehnyt läksyjä. Se kuulostaa jolta, mitä mä sanoin. Mä aloin itkeä, koska mä olin niin häpeissäni. Ja sit mä sanoin, että mulla on paha olo, että mä itken sen takia, että mä sen lähteä kotiin. Toinen kohta. Mulla oli kepit, kun mä olin nuorempi. Mä sain ne, kun mä niinku olin semmosessa lastenleikkijutussa. Ja mä tipuin siitä. Miksi naurat? Ja sitten mun vääntyi jalka, että se oli kipeä. Me jouduttiin mennä oikeesti niinku lääkäriin. Mut se parani about 2 päivän aikana, mutta koska mä oon niin huomion kipeä paska, mä pidin niitä keppejä jonkun viikon ajan. Sen takia, että ne oli mun mielestä niin vi***n cool. Mun mielestä tässä on monta story timea. Ja sit mulla on tämmönen yksi erittäin ytimekäs. Mä oon ollut klubilla. Mut että mä oon käynyt alaikäisenä klubilla. Mä kyllä silti sanoin, että toi klubikohta oli paskaa, mutta toisaalta sä voisit olla silleen, että hei, tää on näin lyhyt ja ytimekäs, niin sit mä putoon siihen, että toi on valhe. Mut mun tekee mieli, koska mun mielestä me puhuttiin siitä, että sä et oo ikinä käynyt missään vielä. Mä sanon kyllä se klubi, että se on paskaa. Eli se on valhetta. Joo. Se on oikein, se oli paskaa. Sä sait oikein. Kato. Te joudutte kumminkin mennä suihkuun teille. Niin joudutaan. En mä mene. Mä en saanut värjää mun tukkaa, niin mä värisin sen salaa. Mut mä alkaa kaduttaa niin et mä värisin sen. Minkä värisikö sä? Värisin, tiedätkö, bruneeksi silleen tummemmaksi. Ja sit mä vaalensin sen takas. Okay. Kerran mä en noussut sängystä ylös viikkoa ja mä en mennyt kouluun, koska mä olin niin yksi kesä mä vaaleensin mun tukkaa 5 kertaa viikossa ja mä laitoin hopeashampoot joka päivä ja sit mä itkin, kun ne tippu. Paitsi ne ei tippunut heti silloin, mä värsin ne 5 kertaa viikossa. Yhden viikon ajan. Mä tiedän, että toi blondi juttu on totta. Se on legit. Mikä blondi juttu? Toi viimeinen. Sä oot värjännyt, koska mä muistan, kun sä värisit koko ajan sun hiuksia takas vaaleammaksi. No kun lowkey mä en muista sitä, että sä olisit joskus ollut viikon pois sen takia. Mut sä oot kyllä ollut kipeänä, että onks sit sä oot vaan sanonut, että sä oot kipeä. Muistan, että mä oon sun myös askoa. Oh shit, totta. Mä sanon, että toi ensimmäinen on paskaa. Koska mä jotenkin, kun mä kysyin sulta, että mikä väri se oli, niin sä menit vähän lukkoon, sä vaan semmoneen brune. Miks sä tärisit tolle? Miten toi eka kananmuna meni jo tolle? Ensimmäinen tarina. Mä olin mun kaverin luona. Me leikittiin aina sen niinku lattialla. Sit se meni käymään jossain ja meni sillä semmonen pieni lelu. Ja sit jostain syystä niinku mä halusin varastaa sen. Mä otin sen, mut mä mietin sitä koko ajan, kun mulla oli se. Mulla tuli niin huono omatunto siitä, että mä palautin sen lelun sille ilman, että se ties. Ja se ei ikinä saanut tietää. Mä olin salilla. Siis mulla oli jalkapäivä. Ja mä tein niinku kykyi vähän liian suurella painolla. Vapaalla painolla. Siis oikeesti kun tutis. Jos sä kaadut, niin
Sä kaadut, se ei, mikään ei tue sua. Mä menin kyykkyyn, mä olin tehnyt joku 15. Tiedätkö, kun teet kyykkyyn ja sä nousit ylös, niin sä jännität sun kaikki lihat. Jotkut, kun ne nostaa painoa, niin joku oksentaa tai niiden paita lepee tai jotain. Mä nousin ylöspäin ja mä mulla tuli kusta. Sitten, kun mä olin pienempi, pääsuttiin. Mulla oli semmonen pinkki pyörä. Kela f***at sieltä kotot. Niin Kelan ghetto. Mä ajoin pyörällä siinä meidän pihalla. Ja sit mä halusin tietää, miltä silmätkin ajaminen tuntuu. Me ollaan kaikki koettu tää. Mä ajoin silmät kiinni. Ja sit mä haluan silmät. Mä oon mennä suoraan roskakatosta päin. Mut mä en tee mitään. Lapsena jotenkin panikoi. Ja mä olin vaan näin. Mä menin suoraan sitten seinään tai sit mä vaan yhtäkkiä mä vaan nousin ja jatkoin matkaa ja kukaan ei vieläkään tiedä siitä. Koska mua hävetti niin paljon kertoa, että mä haluan ajaa silmät. Toi vika kuulosti aidolta ja se eka oli aito, niin mä sanoin, että se kusipan juttu on paska. Joo, mä aloin lakas, se on totta. Ai mitä on? Toi oikein. Ai mä sain oikein. Et mä nä... Yes! Yes! Mä haluan, että sitä menee mun suuhun, koska mä vihaan miltä kannan mun haisee, maistuu. Tää oli mun entinen parisuhde. Mä olin tosi nuori ja mä olin typerä ja mä olin mustasukkainen ja epäkypsä ja kaikki. Mä menin sen puhelimella, kun se nukku. Oli yksi tyttö, kenessä mä olin mustasukkainen, niin mä vaihoin sen snappinimeä ja mä laitoin siihen sydämen sen nimen perää. Mä oon kuullut tämän tarinan, sä oot kertonut ton mulle! Mä halusin nähdä, vaihtaako se sen sydämen. Viimeistä voi. Mä kyllä myöhemmin kerroin sille, että mä kävin sen puhelimeen, pyysin siitä anteeksi kaikkea. Mä olin nuori silloin, mutta se itse asiassa tietää tätä sydänkohtaisesti, että sen puhelinkohtaisesti. Mä olin yläasteella, en mä nyt ollut villi, mutta matikan tunnit oli vähän extreme. Se oli joku tyyli, se oli kesälomaa silleen vikoi päiviin, niin kuin ysiluokaa, ja me haluttiin tehdä jotain hauskaa ja kaikkea. Opettaja lähti luokasta ja me istuttiin siellä takapenkillä, missä on ikkunat, niin me haluttiin karata ikkunasta syömään. Ja me ei uskallettu lähteä heti, niin me lähdettiin 5 minuuttia ennen kuin tunti loppu, karattiin ikkunasta. Ja se opettaja tuli just silloin siellä luokkaan, se huutaa. Mulla oli glemmari, mikä se on, semmonen hakaneula. Joo. Mulla oli eyelineria mukana, niin mä tein semmosen pienen stick and poke tatskan. Mä olin aluksi silleen, että on keskimennyt 100, tai niinku, että se on feikki. Mä en varma, että onko se toki tääkin feikki. Mä sanon, että toi keskimmäinen oli feikki. Jää! Koska se oli... Mä aloin tärisee ja mä aloin silleen tuttiseen mun puheet, joka vaan siihen... Mut ei, se on puoli... Ei vaan siis silleen niinku, että sä et kertonut niin paljon yksityiskohtia siitä, tietkö? En mä sit tatskastakaan kertonut. Eiku niin totta. No joo, mut siis mun kaverit lähti siitä ikkunasta, mä olin ite niin fusias, että mä en uskaltanut. Mä lähdin siitä ikkunasta ja mä tulin takaisin, niin kuin se opettaja näki. Eli puoliksi oli totta. No joo, mut se ei ollut se totuus, niin... Niin, jep. Tää on niin... Toi oli tollain rapee. Mä olin nuorempi ja mä tykkäsin niinku nuorempana viettää paljon aikaa mun mummin luona. Tai mä menin sinne aina tyyliin illalla, aina kun äiti... Eiku, siis kun mä olin päin eskarista tai ylä... Mikä se on? Iltapäiväkerrassa. Niin mä menin aina mummille. Mä leikin siis sen pihalla, koska siellä oli kaikkia leikkimökkiä tämmöstä. Sit mun tuli yhtäkkiä ihan kauhean niinku kusijätä. Ja mä lähdin kävelemään niinku sisälle päin. Ja sit se tuli... Mä kusin housuun kokonaan. Mä muistan, kun se valun tuli lahkeista ulos. Mulla oli mustat farkut. Sit, koska mustista farkuista ei näy sitä niinku joo, kusta. Koulun jälkeen tai iltapäivä. Joo, silleen joskus 5:00. Sitten mä menin sisälle. Mä olin vaan, hei mä haluan mennä suihkuun. Mä menin alas, mä yritin laittaa niinku niitä housui pesukoneeseen, että mä pystyn pestä ne, että kukaan ei huomaa. Mä en osannut käyttää sitä pesukonetta. Pinja viisi. Mikä tää on? Ja sit mä jäin kiinni ja sit mä sanottiin, totta kai sä voit aina kertoa, jos niin. Ja kun se housuu. Mä olin ihan näin mä haluun. Me tiedetään niinku kaikki äijä jutut yleensä toisistamme. Et me kerrotaan niinku kaikki toisillemme, sori kaikki äijät. Mutta... Mulla on ollut ihan hetken säätöä semmosen niinku julkisuuden henkilön kanssa. Mä en oo oikeesti voinut kertoa. Se kesti ihan niinku ehkä viikko. Vähän yli viikon. Mä olin yläasteella. Ja meidän kouluun tuli saksalaisia opettajia. Koska ne tuli tutustua niinku suomalaiseen... Mikä se on? Opetussuunnitelmaan. Koulutussysteemin järjestelmään. En mä tiedä. Joo. Mentiin semmoseen niinku, luokkaan tai semmoiseen. Ja sitten siellä keskusteltiin niiden opettajien kanssa. Niinku ne puhuu englantia ja se kysyi multa, että no mites tää niinku, Suomen koulutusjärjestelmä toimii. Sitten mä muistan, mulla oli vielä alkamassa niinku, silmätulehdus, joten mulla oli silmät niinku, ihan punaiset valmiiksi. Sitten mä vaan katsoin sitä
koska mä en osannut selittää. Mä menin ihan paniikkiin ja lukkoon, että mä vaan tuijotin sitä. Oikeesti mä otin 2 minuuttia hiljaa. Mä yritin vaan, mä olin vaan, I don't know. Mä olin silmät punaisin tälleen, joo. Sitten mulla ei ollut meikki, mä olin tuli punainen, mä olin vaan. Sitten mä olin vaan, mä en sanonut sille ikinä mitään, koulutusjärjestelmä toimii, ja sitten se vaan loppu. Okei, mä tiedän, että toi vika oli sellainen totta. Toi toka, toi olisi outo, jos sä et ois kertonut ja et missä välissä. Sitten toisaalta siinä ekassa änkytit niin paljon, ja se on etsikin outo tarina. Mä kyllä sanon, että se toka oli paska puhetta. Eka oli yksityiskohtainen, sit toka. Mä olin julkiksen kanssa viikon yhdessä. Ja sit tuli saksalaisia opettajia. Mä laittan tänne alle. Suoraan vaan päälle. Joik! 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 Miksi mä olin vihan? Tää muuttuu koko ajan vaan aggressiivisemmaksi. No älä! Okei, nää nyt näistä ei tuu mitään storytimea, koska nää on vähän tota silleen. Joo. Festareella mä sain nyrkistä ja menin bajamaan ja itkeen. Mua heitettiin kivellä päähän junnuna ja äiti suuttui mulle siitä. Ja mua ajahattiin haksissa ja vedettiin hiuksista ja syljettiin päälle. Mä tiedän, että toi vika on totta. Ja mä tiedän vielä, ketä ne oli. Toi voisi olla totta, että sua heitetty, niinku sua sattui ja sun äiti suuttui siitä. Se eka oli, että sua lyötiin nyrkillä viikkeellä. Mä sanoin, että se eka on väärin. No vi***u! Se oli ihan vi***u iso kivi. Ja mä vielä, mun edessä oleva väisti, sitä siis heitettiin päähän, ei mua. Niin se väisti ja mä ihan... Doi! Mut mitä sun äiti sit suuttui siitä? Ja se iso kivi edessä. No! Mä mursin mun solisluun Thaimaassa. Mä oon valvonut yli 24 tuntia. Ja mulla on tällä hetkellä valkoiset alushousut. Toi vika on paskapuhet, koska mä näin sun mustat CK, että sä oot murtanut sun solisluun. Eli mitä sanot, että on paskapuhet? Eli se vika oli. Mikä se vika oli? Mulla on tällä hetkellä valkoiset alushousut. Mulla on tällä hetkellä valkoiset alushousut. Mä mursin mun solisluun Ruotsissa. Ei, kun sä kaaduit siellä aallossa. Mä mursin mun käsivarren siellä. Vois vaan suoraan. Kiva, kun sä teet tolle, ne vaan tippu pois. Mulla on semmonen voittamat olla tällä hetkellä, et legit mikä ei haittaa. Ja mikä ei estä mua. Tältä kun rekkamiehistä tuntuu. Mulla lähti pakoputki tänään tälle by the way, me fiksattiin sen autolla. Vaihan 80 vauhista pakille, kun mä en tiennyt, että mä oon siellä 6 vaihetta. Mä sanoin sille ekaa kertaa, niin mä olin vaihtamassa 6:lle, mutta se olikin pakki. Sitten kerran mä väistin 100 vauhissa vastaan tulevaan kaistalle, kun mä luulin, että tiellä oli hirvi, mutta se olikin puolikas puu. Kerran mä peruutin iska-autolla parkkihallin seinää, mä enkin uskaltanut kertoa sitä siitä. Mä mietin, että missä vaiheessa sä oot ajanut sun isän autolla? Se pakkijuttu on totta valitettavasti. Apua, mä en tiedä kumpi noista on feikki. Sä mun mielestä omalla autolla ainakin törmännyt johonkin. Mä sanoin, että se hirvi juttu on feikki. Ei, se on totta. Peruutin mun omalla auton parkkihallin. Okei, se osu ihan vähän. Joo. Ei käynyt mitään. Älä huoli. Ui saatana, kovaa! Mä oon käynyt eduskuntatalossa. Mulla on tulehtunut lävistys silleen, että mä oon joutunut ottaa korun kokonaan pois. Mä olin kerran stadissa ja mun kengät tuntui niin epämukavilta, että mä ostin uudet. Toka oli paskapuhet, koska sä oot käynyt eduskuntatalossa jossain luokkaretkellä silloin, kun mä lähdin nyhkä. Toi kuulostaa niin sujutulta, että sä ostasit uudet kengät. Toka oli se lävistys, että joo. Niin mä sanon, että se on valehtelu, koska sä et ottais nyt pois, kun sä tykkäät sun lävistys. Vaikka ne tulehtuis. Niin kuin tosi pahasti. Älä yritä manipuloida mua, se on tolle. Okei, niin se on. Kyllä mä sinut tunnen. Joo, mulla oli yhdet... Mä muistan mitkä kengät mulla oli, mutta menin ostaa CDG-konssit. Joo. Crunch. Breakfast. Onks tää siis... Eiks sulla... Luit sä kai? Beach! Beach! Fucking beast! Legit! Legit lopet! Pitää käydä viileässä suihkussa, ettei tuu munakokkeli päähän. Tässä oli tää video, toivottavasti tykkäsitte. Jos et sä oon nähnyt meidän ekaa osaa, niin
muista mennä katsomaan se. Siitä on 5 vuotta aikaa. Tässä oli tää video, jos tykkäsit, me nähdään ensi videossa, joka tulee totesit pian. Se olis moi moi! Heippa! Osaatte tehdä Madon? Osaatte tehdä Madon? Hey hey, what you know? Who's the frog in the well? Got nowhere to go, stuck inside his prison cell. Bye bye, now you're gone.